Olipa kerran kissa, Viiru nimeltään. Kissa asui pienessä majassa isäntänsä ja emäntänsä kanssa. Äitikissa oli lähtenyt omilleen teille ja Viiru oli mamman lempikatti. Mamma antoi Viirulle kermaa ja sitä Viiru veti niin, että oli viikset ihan kermassa. Eräänä päivänä Viirukissa lähti pihan poikki seikkailemaan. Kukaan ei tiedä, mitä Viiru pelästyi, mut Viiru pinkoi pakoon ja kiipesi puuhun piiloon. Voi ei. No, mutta Viiru pelastui. Hetken kyyhötettyään puussa Viiru mietti. Voi ei, mites minä pääsen pois tää? Voi ei, miten minä pääsen pois täältä? Eikä tuu. No niin, hysnyn niin kato, kuunnellaan satua. Tuleeko? Viiru kyyhti puussa ja ilta alkoi hämärtää. Voi ei, Viiru mietti, miten kummassa minä pääsen täältä pois? Niin tuli yö. Viiru oli edelleen puussa. Viiru ei päässyt sieltä pois. Se itki vaimealla äänellä. Aamu alkoi sarastaa ja Viiru oli kylmissään. Olenko minä täällä tänäänkin koko päivän? Aamuauringon noustessa pikkulintuparvi huomasi Viirun. Pikkulinnut lentelivät Viirun ohi ja visertivät Viirulle. Ethän tee meille pahaa, jos me autamme sinua. Olemme huomanneet, että olette pulassa. Viiru sanoi, minä en ole paha muille eläimille. Minä saan mammalta niin paljon kermaa, että minun ei tarvitse kiusata pikkueläimiä. Linnut uskoivat Viirua ja ensi töikseen Viirut toivat pienet kultaiset lusikat nokassaan Viirulle kermaa. Viiru sai masun täyteen ja ei pelännyt enää niin paljon. Sitten linnut miettivät, mitenhän me saisimme sinut alas täältä. Viiru alkoi jälleen itkeä. Voi ei. Eräs pikkulinnuista lehahti lasten leikkipaikalle, jossa oli ihan pieniä vauvoja ollut. Jotain sillä oli suussa, kun se tuli Viirun luokse. Viiru kysyi, mikä toi on? Vauvoille laitetaan tällainen suuhun, kun ne itkee. Onko se tutti? Näin Viirukissa istui puussa, tutti suussa. Ja jälleen pikkulinnut alkoivat miettimään, mitenkä me saamme sinut autettua alas. Pikkulinnat menivät parvena visertämään tuvan ikkunan taakse. Mamma aukasi oven ja tarjosi siemeniä ja jotain jyviä linnuille. Mutta linnut eivät syöneet jyviä ja visertivät oikein kovasti. Mamma mietti hetken ja tuumi. Ehkä minun on seurattava lintuja. En ole kyllä Viiruakaan nähnyt koko aamun. Mamma lähti seuraamaan pikkulintuja, jotka parveilivat hänen ympärillä. Ne näyttivät ihan selkeästi suuntaa pihan toiselle laidalle. Mamma pääsi lähelle pihapuuta, kuuli hellyttävän itkun. Voi Viiru, miten sinä olet joutunut sinne puuhun? Viiru ei ollut puussa kovin korkealla, joten mamma ylsi nostaa Viirun oksalta, otti syliinsä. Viiru käpertyi mamman kainaloon, tutti suussa, mikä oli hieman huvittavaa. Mutta Viiru oli vielä lapsi, se oli ihan pentukissa. Musta ja harmaan sävyinen, raidallinen. Mamma vei Viirun tupaan, huusi pikkulinnulle, kiitoksia linnut, kiitoksia. Linnut lauloivat oikein kauniisti.
Ihan niin kuin ne olisivat sanoneet mammalle, eipä se mitään, me autamme ystäviä hädässä. Mamma laittoi tupaan päästyään Viirulle suuren vadillisen kermaa lattialle. Viiru popsi sitä innoissaan. Voi että minulla on hyvät oltavat täällä, kun minulla on rakastava isi ja äiti. Kaikki on niin ihanaa. Viiru söi mahan täyteen. Mamma oli juuri lämmittänyt tuvan uunia. Uunin pankolle Viiru hyppäsi, käpertyi ja nukahti. Sen pituinen se.